Tervetuloa uuden kanavan pariin. Tämän kanavan nimi on Seikkailutiimi. Ja tässä videossa me mennään etsimään vanhaa alttaria, joka on keskellä metsää. No niin Jimi, me ollaan keskellä mehtää. Tässä on tuonne pieni puro, mutta nuo kivet on tosi liukkaita, niin pääskele yli, mutta on varovainen. Jos mä pääsen tuon yli, niin tämä viras tulee seikkailuksi, mutta jos ei mulla märät kengät. Niin, näytähän. Virallinen seikkailu! Joo, minäkin tuun. Oh! Elis! Tuossakin! Tule! Elis, tule! Ei oo vaara. Tule! Hyvä poika. Mennään. Hei, mikä tää on? Tää? Niin. Tää on kuule koivu. Ja tähän näkyy salama iskevä. Sekin saa olla ihan palaamassakin. Ihan nokiintunut. Aika siisti. Kyllä sen kuolleena koivukin pois, mutta tää on näköjään vielä elossa. Tää on siisti. Kyllä pysy elossa. Kyllä. Tää on hieno. Tee mitään, jättää matkaa. Joo. Heistä! Mitä? Tässä on joku kyltti. Vähän niin kuin hylätty paikka. No ihan sama. Mennään. Eikö tää pelota? No ei. Tuohan näyttää niinku että olisi joku kauhupaikka ja joku yrittänyt, että meitä ei halua tänne. No ei se haittaa, mennään kuitenkin. Vanhalle alttarille, missä on hylätty kyltti. Mä oon sama. Hei Jimi, No? kato eteenpäin. Ihan näyttää, kun joku olisi kaatanut puita tähän polulle, että tänne ei saisi tulla. No, Tuossa on niinku pieni puu. niin pieni puusta eessä toinen ja kolmas. Kuka kaattaa polulle puita? On se syy, että tänne ei siis tullut. Eikä se ole. Mennään vaan. No mennään vaan nyt ensin. Eilis, tule. Ei tarvitse pelätä Eilis. Ei ole mitään hätää. Tule vaan. Tule tänne. Ja Jimi tuossakin. Kyllä se kestää. Joo. Se näyttää, että joku ammattilainen on rakentanut se. Kukahan tää on rakentanut keskelle mehtää tommosen sillä? En mä tiedä. Jännä. Se on ihan niinku puita kaavettu siihen ja määrämittaisena. Siisti. Mennään. Joo, mennään vaan. Kato Jimi. Niin? Kato mitä hieno kallion muodostelma vieressä on. Niin joo. Mutta ihan tulee päällä olisi joku katsomassa. Kato tuolla. Niin. Tuolla. Nyt se ei näy enää. Menihän se meni. En mä tiedä, mä vaikka joku retkeilijä siellä vaan. Niin, joku retkeilijä. Joo. Ja tuolla on ihan kos luola tuossa, kato. Näet sä? Niin jos muuta. Siisti. Näkyy sinne paremmin tosta. On siellä. Mä zoomaan vähän. Ihan jännä luola. Kato, onko siellä joku? Vähän outo jos ois. Ei siellä ole ketään. Joo. Siisti. Jimi. Tuonko tänne? Tuu kattoo. Kato miten korkealla me ollaan. No, kuule en tiedä. Tuu kattoo. No. On varovainen. Kato, vähän kepi. Sinne meni se tippu puoleen väliin. Tonnehan on. Siinä on monen 10 metrin puotus. No ei ainakaan kilsan pitäisi olla. Ei oo kielessä. Mennäänkö alas? Ei. Ylemmäs. Ylemmäs. Joo. On paljon vielä matkaa. No ihan sellainen. Jatketaan matkaa. Siellä. No en mä jaksa kävellä enää. Ne kohta ollaan huipulla. Ei oo enää kuin parikymmentä metriä. No mennään sitten. Mutta mä pitää pikku tauon tässä. Kaavut sä? No en. Miksen? Joo, mennään. Varoitus. Jos täältä ikinä täällä varoin, tässä jää.
Mikä on ylhäällä? Mikä on ylhäällä? Jimi, siinä se nyt ois. Niin on. Tapion alttari. Ota näkyy. Aika hieno ja mielenkiintoinen. Kolmen pienen kiven varassa oleva. Mietin, jos tää oikeesti ollut joku semmonen johonkin uskontoon liittyvä vaikka semmonen mestauspaikka tai joku uhrilahjapaikka. Tai joku kirottualue. Niin tää kirjoittelu. Ei tää on niinku jännä, että tuolla alla on tämmönen putous. Siellä on vettä. En tiedä mitä muuta näkyy, että läpi näkyy, että ainakin lehtiä näkyy. Huikuliukasta. Tää on semmonen kivi, mikä painaa. Tää on 3 kuutio, niitä painaa 7,5 tonnia, jos taas 3 kuutio. No ainakin 2 kuutio, eli 5000 kiloa. Ja se on laskettu 3 pienen kiven päälle. Onko tää niinku, onko se tapahtunut vai onko se siirretty sinne? Vai mikä siinä on? Mutta on tää vähän creepy. No vähän kriipi, mutta ei me eikä pelata. Mennään kotiin. Ei pelata, mennäänkin kotiin. Joo, mutta lähdetään vähän kohta kävellä, mutta mun mielestä on hieno. Haluatko sä käydä tuossa päällä, mä otan kuva? No joo. No ne, varaa se tipu alas. Se on iso risti. Sähän pääst sinne. Niin pääs. Mikä tuolla on? Tuolla vilahti joku. No, olisiko lyketty? Mennään vaan. Tuu alas näyttää. Joo. Niin. Älä säikähä. Alkaa. Mutta joku tulee meidän takana. Ai missä? Tuolla. Ota, mä annan kameran sulle. Mäkin näen se. Kannatko mennä nopeammin? Apua! Jemi, tuu äkkiä, se tulee. Joo, mä tuun äkkiä. Mä tiedän, se menes äsken napana, mut se menes saada mut siellä. Oi, saakeli. Hei Jimi, tuu tänne, täällä on luola, mennään tänne. Täältä sä enää meitä. Tuu tänne. Isi on.